Ei, osa 2. Kai tästä paha leipä. Kyllä on, hei. Onks sulla ihan vähän jo valmiiksi? Olipa loistavaa. Eli tähän leivät. Kumpi syö ensin? Sinä syöt ensin. Eikö saman aikaan? Okei, saadaanko me tää kuvattua sillä? Näkyykö tää niin? Joo, Veikko tulee vaan lähemmäksi. Tuu tähän vaan. Lähemmäksi. No ei, nyt pitäisi näkyä molemmat ja... Mä en lupaa, että mä syön tätä kokonaan. Mä väitän puolet muista. Mä en syö varmaan. Onko hyvä? On hyvä. Lässä sun karriko! Sinne meni. Siinä on se sun karriko! Hyi saatana. Sä oot muuten vitosen syöttön kokonaan. Ei vaan euro. Hyi saatana. Hyvä. Keskellä on vasta se pahin sitten. Voi. No kato, kun siellä on niitä mausteita. Kato vaikka, nosta se ylös. Juusta. Nee. Mä jaksa. Mulla apetiittiä. Vaan meillekin. No, siinä oli osa 2. Hyi saatana. Alko en mä jaksa.